Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa opiskelemme partitiivin yksikön ja monikon käyttöä. Kysymys kuuluu: tiedätkö, milloin käytetään partitiivia? Partitiivi vastaa kysymyksiin mitä, ketä, keitä, millaista, millaisia, minkälaisia. Tässä videossa on paljon asiaa partitiivistä. Jos et vielä tiedä, mikä partitiivi on, niin linkitän sinulle tähän perusvideon partitiivin käytöstä ja muodostamisesta. Sen pitäisi näkyä ruudulla nyt. Mutta nyt aloitetaan partitiivin yksikön ja monikon käytön tarkasteleminen. Numero 1. Numero ja partitiivi. Käytä partitiivia numeron jälkeen aina, jos numero on suurempi kuin 1. Esimerkiksi: ostan 3 jäätelöä. Ostan 3 jäätelöä. Huomaa, että jos numero on 1, emme käytä partitiivia. Ostan 1 jäätelön. Ostan 1 jäätelön. Ostan 3 jäätelöä. Ostan 1 jäätelön. Toinen esimerkki. Saisinko 2 lasia, kiitos? Saisinko 2 lasia, kiitos? Tässä on 2 lasia ja 1 viinilasi. Tässä on 2 lasia ja 1 viinilasi. Käytä partitiivia aina, jos numero on suurempi kuin 1. Numero voi olla myös iso. Hän leipoi 200 korvapuustia. Hän leipoi 200 korvapuustia. Sitten hieman vaikeampi esimerkki. Tutkimukseen osallistui 47 023 henkilöä ja vastausosuus oli 52%. Tutkimukseen osallistui 47 023 henkilöä ja vastausosuus oli 52%. Huomaa myös tämä. Kun lauseessa on numero ja partitiivi, niin verbi on yksikön kolmannen persoonan mukainen, eli hän-muodossa. 3 opiskelijaa istuu puistossa. 3 opiskelijaa istuu puistossa. Emme siis sano istuvat. 2 kissaa nukkuu sikeästi. 2 kissaa nukkuu sikeästi. Numero 2. Mitat ja määrät. Näidenkin kanssa tulee partitiivi. Litra maitoa. Litra maitoa. Pullo viiniä. Pullo viiniä. Kulho riisiä. Kulho riisiä. Tölkki kookosvettä. Tölkki kookosvettä. Katsotaan sitten esimerkkejä monikossa. Pussi jauhoja. Pussi jauhoja. Litra mansikoita. Litra mansikoita. Pino kirjoja. Pino kirjoja. Ryhmä opiskelijoita. Ryhmä opiskelijoita. Kirjahyllyssä on monta kirjaa. Kirjahyllyssä on monta kirjaa. Kirjahyllyssä on paljon kirjoja. Kirjahyllyssä on paljon kirjoja.
Sanan monta kanssa käytetään yksikön partitiivia ja paljon sanan kanssa monikon partitiivia. Luokassa on monta oppilasta. Luokassa on paljon oppilaita. Luokassa on tänään enemmän oppilaita kuin eilen. Luokassa on paljon tilaa. Tai luokassa on vähän tilaa. Tässä sana tilaa on abstraktisana ja sen takia käytetään yksikön partitiivia. Puhutaan sitten lisää abstrakti- ja ainesanoista. Numero 3. Abstrakti- ja ainesanat. Hän juo kahvia. Hän juo kahvia. Kahvi on ainesana. Otan jääkaapista inkivääriä. Otan jääkaapista inkivääriä. Onko sinulla rahaa bussilippuun? Onko sinulla rahaa bussilippuun? Hänellä on vähän aikaa. Hänellä on vähän aikaa. Hän oli täynnä vihaa. Hän oli täynnä vihaa. Kaikki ihmiset tarvitsevat rakkautta. Kaikki ihmiset tarvitsevat rakkautta. Numero 4. Negatiivinen lause. Ensin positiivinen lause. Hänellä on kissa. Hänellä on kissa. Tässä emme käytä partitiivia. Negatiivisessa lauseessa käytämme partitiivia. Minulla ei ole kissaa. Minulla ei ole kissaa. Hänellä on 2 kissaa. Hänellä on 2 kissaa. Tämä on positiivinen lause, jossa on numero. Silloin käytämme partitiivia. Samoin käytämme partitiivia negatiivisessa lauseessa. Minulla ei ole kissoja. Minulla ei ole kissoja. Minulla ei ole 2 kissaa. Minulla ei ole 2 kissaa. Negatiivisessa lauseessa myös numero on partitiivissa. Keittiössä ei ole pöytää. Keittiössä ei ole pöytää. Keittiössä ei ole tuoleja. Keittiössä ei ole tuoleja. Keittiössä ei ole astioita. Keittiössä ei ole astioita. He eivät lue päivän lehteä. He eivät lue päivän lehteä. Ja sama lause monikossa. He eivät lue päivän lehtiä. He eivät lue päivän lehtiä. Ja vielä yksi lausetyyppi. Tuleeko hänestä insinööri? Tässä emme käytä partitiivia, mutta jos lause on negatiivinen, käytämme partitiivia. Ei, hänestä ei tule insinööriä. Ei, hänestä ei tule insinööriä. Hänestä tulee opettaja. Hänestä tulee opettaja. Myönteinen lause, ei partitiivia. Tuleeko heistä insinöörejä? Tuleeko heistä insinöörejä? Ei, heistäkään ei tule insinöörejä. Ei, heistäkään ei tule insinöörejä. Kerrataan vielä lausetyypit, joissa käytetään partitiivia silloin, kun lause on negatiivinen. Luetaan esimerkit yhdessä. Yksi esimerkki on yksikkö
Ja toinen esimerkki on monikko. Omistuslause. Minulla ei ole kissaa. Minulla ei ole kissoja. Eksistentiaalilause. Keittiössä ei ole tuolia. Keittiössä ei ole tuoleja. Objektilause. He eivät lukeneet päivän lehteä. He eivät lukeneet päivän lehtiä. Tuloslause. Hänestä ei tule insinööriä. Heistä ei tule insinöörejä. Mennään eteenpäin. Numero 5. Omistuslause. Hänellä on 2 kissaa. Hänellä on 2 kissaa. Tässä partitiivi tulee numeron kanssa. Lisäksi voimme sanoa, hänellä on kissoja. Hänellä on kissoja. Onko hänellä siskoja tai veljiä? Onko hänellä siskoja tai veljiä? Hänellä on hyviä ystäviä. Hänellä on hyviä ystäviä. Yrityksellä oli isoja ongelmia. Yrityksellä oli isoja ongelmia. Numero 6. Eksistentiaalilause. Tässä lausetyypissä jossain on jotakin. Puistossa on opiskelijoita. Puistossa on opiskelijoita. Ulkona on lapsia. Ulkona on lapsia. Pyörävarastossa on pyöriä. Pyörävarastossa on pyöriä. Vaatekaapissa on vaatteita ja kenkiä. Vaatekaapissa on vaatteita ja kenkiä. Numero 7. Predikatiivilause. Millaista, millaisia. Kahvi on kuumaa. Kahvi on kuumaa. Kahvi on ainesana. Sen sijaan lauseessa kuppi on kuuma. Kuppi on kuuma. Emme käytä partitiivia, sillä kuppi ei ole ainesana. Muista siis, kahvi on kuumaa, kuppi on kuuma. Ruoka on herkullista. Ruoka on herkullista. Jos puhutaan yhdestä annoksesta, ei käytetä partitiivia. Ateria oli herkullinen. Ateria oli herkullinen. Ruoka on ainesana, kun taas ateria ei ole ainesana. Elämä on ihanaa. Elämä on ihanaa. Elämä on tässä yhteydessä abstrakti sana. Siksi käytetään partitiivia. Musiikki on rentouttavaa. Musiikki on rentouttavaa. Musiikin kuunteleminen on rentouttavaa. Musiikin kuunteleminen on rentouttavaa. Minen loppuisten sanojen kanssa käytetään predikatiivilauseessa partitiivia. Virkkaaminen on kivaa. Virkkaaminen on kivaa. Joku toinen voisi sanoa, virkkaaminen ei ole kivaa.
Virkkaaminen ei ole kivaa. He ovat ruotsalaisia. He eivät ole suomalaisia. He ovat ruotsalaisia. He eivät ole suomalaisia. Tässä lauseessa subjekti eli tekijä on monikossa. He. Ja silloin lauseen predikatiivi eli se sana, joka tulee olla verbin jälkeen, on usein monikon partitiivissa. He ovat ruotsalaisia. He eivät ole suomalaisia. Hän on ruotsalainen. Hän ei ole suomalainen. Hän on ruotsalainen. Hän ei ole suomalainen. Tässä ei käytetä partitiivia, vaikka lause on negatiivinen, sillä lauseen subjekti ei ole aine tai abstrakti sana. Ja sitten vielä yksi esimerkki tästä. Nämä asunnot eivät ole halpoja. Ne ovat kalliita. Nämä asunnot eivät ole halpoja. Ne ovat kalliita. Tässäkin lauseessa subjekti, eli tekijä, on monikossa. Nämä asunnot. Ja silloin käytämme partitiivia. Tämä asunto ei ole halpa. Se on kallis. Tämä asunto ei ole halpa. Se on kallis. Tässä subjekti, tämä asunto ja se ei ole aine tai abstrakti sana. Sen takia emme käytä partitiivia. He ovat väsyneitä. He ovat väsyneitä. Monikossa sijamuotona on yleensä partitiivi. Nämä lemmikit ovat tyytyväisiä. Nämä lemmikit ovat tyytyväisiä. He ovat rakastuneita. He ovat rakastuneita. Häät olivat kauniit. Häät olivat kauniit. Huomaa tämä poikkeus. Monikkosanojen kanssa, eli sellaiset sanat kuten häät, housut, sakset, silmälasit, tällaisten monikkosanojen kanssa käytetään yleensä monikon nominatiivia, ei siis partitiivia. Häät olivat kauniit. Numero 8. Tilalause. Tässä lausetyypissä ei ole subjektia eli tekijää. Tilalause voi ilmaista sääoloja. Esimerkiksi nyt on aurinkoista. Nyt on aurinkoista. On sateista. On sateista. On tuulista. On tuulista. On pakkasta. On pakkasta. Tilalause voi ilmaista myös muuta kuin sääoloja. Esimerkiksi keittiössä on siistiä. Keittiössä on siistiä. Tämä vastaa kysymykseen millaista. Millaista keittiössä on? Keittiössä on siistiä. Jos kysymme, millainen keittiö on, vastaus on erilainen. Keittiö on siisti. Keittiö on siisti. Ei partitiivia. Ja vielä lisää esimerkkejä. Täällä on ihanaa. Täällä on ihanaa. Onpa täällä kaunista ja hiljaista. Onpa täällä kaunista ja hiljaista.
Numero 9. Objektilause. Katsotaan esimerkkejä, joissa lauseen objekti on partitiivissa. Ostin kaupasta hedelmiä ja vihanneksia. Ostin kaupasta hedelmiä ja vihanneksia. Partitiiviä käytetään, kun ei kerrota tarkkaa määrää. Tapasin näyttelyssä uusia ihmisiä. Tapasin näyttelyssä uusia ihmisiä. Hän lukee hyvää kirjaa. Hän lukee hyvää kirjaa. Tässä partitiivia käytetään, koska kirjan lukeminen on prosessi ja se on kesken. Jos lukeminen on valmis, emme käytä partitiivia. Hän luki hyvän kirjan. Hän luki hyvän kirjan. He leipovat kakkua. He leipovat kakkua. He leipoivat kakun. He leipoivat kakun. Hän on lainaamassa kirjoja. Hän on lainaamassa kirjoja. Tämä tapahtuu juuri nyt ja lisäksi kirjojen lukumäärä on epätarkka. Jos tiedämme kirjojen lukumäärän ja tapahtuma on ohi, voimme sanoa: hän kävi lainaamassa kirjat. Hän kävi lainaamassa kirjat. Katsotaan lisää esimerkkejä objektista silloin, kun lukumäärä on epätarkka ja käytämme partitiivia. He leipoivat korvapuusteja. He leipoivat korvapuusteja. Hän aikoo ostaa uusia vaatteita. Hän aikoo ostaa uusia vaatteita. Jos hän ostaa jonkun tietyn vaatteen, voimme sanoa esimerkiksi näin: hän aikoo ostaa uuden takin. Hän aikoo ostaa uuden takin. Objekti voi olla myös genetiivi. Numero 10. Partitiiviverbit. Monet verbit vaativat, että niiden seurassa oleva sana on partitiivi. Tällaisia verbejä on paljon. Esimerkiksi arvostaa, auttaa, ihailla, inhota, rakastaa, vihata. Hän arvostaa uutta työpaikkaa. Hän arvostaa uutta työpaikkaa. Hän arvostaa uusia työkavereita. Hän arvostaa uusia työkavereita. Sinä arvostat isääsi. Sinä arvostat isääsi. Miten voin auttaa teitä? Miten voin auttaa teitä? He ihailevat häntä. He ihailevat häntä. Hän inhoaa kylmää säätä. Hän inhoaa kylmää säätä. Rakastan merta. Rakastan merta. Hän vihaa roskaamista. Hän vihaa roskaamista. Tässä vielä kaikki esimerkit. Luetaan ne yhdessä. Hän arvostaa uutta työpaikkaa. Hän arvostaa uusia työkavereita. Sinä arvostat isääsi. Miten voin auttaa teitä? He ihailevat häntä.
Hän inhoaa kylmää. Rakastan merta. Hän vihaa roskaamista. Numero 11. Prepositiot. Suomen kielessä ei ole paljon prepositioita. Katsotaan niistä muutama esimerkki. Ennen, ilman, pitkin. Näiden jälkeen tulee partitiivi. Ostin liput ennen kesää. Ostin liput ennen kesää. Ostin liput ennen kesäloman alkua. Ostin liput ennen kesäloman alkua. Ostin liput ennen kesäloman alkamista. Ostin liput ennen kesäloman alkamista. Hän meni ulos ilman takkia. Hän meni ulos ilman takkia. Kävelimme pitkin kapeaa polkua. Kävelimme pitkin kapeaa polkua. Monikossa tämä on kävelimme pitkin kapeita polkuja. Kävelimme pitkin kapeita polkuja. Joskus preposition paikan voi vaihtaa. Kävelimme kapeita polkuja pitkin. Kävelimme kapeita polkuja pitkin. Tässä vielä kaikki esimerkit. Lisätään näihin vielä 2. Keskellä, lähellä. Hän seisoi keskellä katua. Hän seisoi keskellä katua. Voit myös sanoa, hän seisoi kadun keskellä. Hän seisoi kadun keskellä. Ja silloin katu ei ole enää partitiivi, vaan genetiivi. Hän seisoo keskellä kukkia. Hän seisoo keskellä kukkia. Voit myös sanoa, hän seisoo kukkien keskellä. Hän seisoo kukkien keskellä. Onko Porvoo lähellä Helsinkiä? Onko Porvoo lähellä Helsinkiä? Voit myös sanoa, onko Porvoo Helsingin lähellä? Onko Porvoo Helsingin lähellä? Tässä näet vielä kaikki esimerkit. Luetaan ne yhdessä kerran. Ostin liput ennen kesää. Ostin liput ennen kesän alkua. Ostin liput ennen kesäloman alkamista. Hän meni ulos ilman takkia. Kävelimme pitkin kapeaa polkua. Kävelimme kapeaa polkua pitkin. Hän seisoi keskellä katua. Hän seisoo keskellä kukkia. Onko Porvoo lähellä Helsinkiä? Numero 12. Tunnekausatiiviverbit. Nämä verbit kuvaavat tunnetta ja ilmaisevat fyysistä tai henkistä olotilaa. Tunteen kokija on kieliopillisesti verbin objekti. Katsotaan, mitä tämä tarkoittaa. Häntä väsyttää. Häntä väsyttää. Sana häntä on partitiivi. Heitä stressaa. Heitä stressaa. Huomaa, että verbi on yksikön 3. persoonassa. Heitä stressaa. Heitä naurattaa. Heitä naurattaa. Ja sitten hieman erilainen esimerkki.
Mun päätä särkee. Mun päätä särkee. Tässä lauseessa objekti on sana päätä ja se on partitiivissä. Mun on puhekieltä. Kirjakielellä tämä sama asia on minun päätäni särkee. Minun päätäni särkee. Numero 13. Epätarkka ajan ilmaus. Olen harrastanut retkeilyä jo vuosia. Olen harrastanut retkeilyä jo vuosia. Hän oli reissussa useita päiviä. Hän oli reissussa useita päiviä. Hän oli reissussa useita viikkoja. Hän oli reissussa useita viikkoja. Hän oli reissussa useita kuukausia. Hän oli reissussa useita kuukausia. Numero 14. Numerot monikon partitiivissä. Kadulla oli kymmeniä ihmisiä. Kadulla oli kymmeniä ihmisiä. Kadulla oli satoja ihmisiä. Kadulla oli satoja ihmisiä. Kadulla oli tuhansia ihmisiä. Kadulla oli tuhansia ihmisiä. Kadulla oli kymmeniä tuhansia ihmisiä. Kadulla oli kymmeniä tuhansia ihmisiä. Numero 15. Tervehdykset ja toivotukset. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Turvallista matkaa. Turvallista matkaa. Hyvää lomaa. Hyvää lomaa. Pikaista paranemista. Pikaista paranemista. Partitiivi vastaa siis kysymyksiin mitä, ketä, keitä, millaista, millaisia, minkälaisia. Tässä näet vielä uudelleen tässä videossa esitetyt asiat. Palaa niihin uudestaan, jos haluat kerrata partitiivin käyttöä. Toivottavasti tästä videosta oli sinulle apua partitiivin opiskelussa. Kiitos, että katsoit ja nähdään pian.